Vihjeks mekin sulle tän? Mä oon tosi pahoillani. Ikävää, ettei Nella halunnut sopia. No en mäkään antais anteeksi, jos mä olisin se. No mut hei, nyt vaan vähän pystyy ja uutta kohti. Ei kiitos mitään tsemppilauseita. Ihan tarpeeksi paska fiilis muutenkin. No sori. Mut kyllä mä uskon, että kaikki vielä järjestyy. Yrität sä nyt väkisin olla joku elävä huoneen talo? No pitäisikö mun haukkua sua sitten? Joo, pitäis. En vaan ainakaan unohtais millainen mulkku mä oon. No kieltämättä on kyllä aika törkeetä hässiä Anopin kanssa. Jep. Just siksi mä menetin kaiken. Ihan kaiken. Mut onhan sulla vielä Moose. Ja takahuoneen sohva. En mä ansaitse edes niitä. Mun takia Nellaan sattuu. Toivottavasti Kristian ei edes sattu, kun mä heitin sitä kengällä. Sen mä olisinkin halunnut nähdä. Sama. Mut joo, sä teet ihan oikein, kun sä heitit sen rotapioon. Tollaista petosta ei voi antaa anteeksi. Mitä sun äitikin vai? Mulla ei ole enää äitiä. Se Emma on vaan joku Eeva, jonka kanssa mä en ole enää missään tekemisissä. Ja sama koskee Kristiania. Minneköhän tää pettäjäkaksikko mahtaa asettua, jos Mikikin heitti Eevan pellolle. Muuttakaa vaikka veneen alle, kunhan se vene on mahdollisimman kaukana täältä. Mitäs Nadia? Se nyt kuitenkin on sun pikkusisko ja papan kulta. Ja se nyt on kuitenkin ihan vieto tähän kaikkeen. Mä tiedän. Mut mä en nyt voi ajatella sitä. Joo. Keskityt nyt vaan siihen omaan toipumiseen. Ei mulla enää mitään hätää. Nyt kun mä pääsin niistä kahdesta lopullisesti eroon.